Morjesta kaikille ja tervetuloa Mönkijä Varikon YouTube-kanavan uusimman videon pariin. Ja sen verran on taukoa edellisestä videosta, niin tässähän huomaa itsessään jo pientä ramppikuumetta. Mutta pakko oli tehdä comeback. Ei siksi, että kukaan olisi minua tänne pyytänyt, vaan siksi, että uusi tuote olisi tässä mulla hyppysissä. Ja sehän on Mönkijä Varikon EA-laukku. Alusta loppuun meidän suunnittelema, eli sisältö on täysin meidän käsialaa. Pyritty ottamaan huomioon kaikki mahdolliset pienet ja keskisuuret tapaturmat, mitä tuolla mönkijäajaessa voi sattua. Ja tää on tämmönen, tää maksaa 20€, eli 19,99€. Linkki tuotteeseen tietenkin tuossa video alla tai päällä, riippuen vähän paikasta, minne tää jaetaan. Mutta 20 setti, mikä eroaa periaatteessa muista retkeilyensiapupakkauksista sillä, että täältä löytyy palovammageeliä, eli jos käsi tai jalka palaa putkeen tai muuhun, niin saadaan sitten heti se palovammageeli siihen, mikä estää kipua ja sitten desinfioi sitä haavaa. Ja sitten täällä on myös toi hätäpeite, eli lämpöpeite. Eli käytännössä jos loukkaat itsesi, joudut odottamaan kyytiä ja muuta, niin hätäpeitteen avulla saadaan ihmiskehon lämpö takaisin sinne ihmiskehoon. Ja sitä ei uskos, mutta jos olette loukkaantuneena kesäkelissäkin, niin ihminen kylmettyy aika nopeasti, varsinkin loukkaantuneena. Lähdetään katsomaan vähän, mitä tämä paketti sisältää, eli tämmöinen pieni ja kompakti paketti rakennettiin, että tämä sopii käytännössä niin kuin vaikka reisitaskuun. Tässä on tietysti hätäensiapuohjeet, ja tämä on taas sitä jaadiaata, mutta oikeasti ihmiset, milloin olette viimeksi lukenut hätäensiapuohjeet? Kysy vähän vain. Ei minun tarvitse, minä en loukkaannut. Niin et sinä loukkaannut, ei mönkiä mies loukkaannut, mutta joku toinen ihminen saattaa loukkaantua, jos saatat sattua sinne paikalle. Mutta joo, lähdetään liikkeelle. Sakset, erittäin hyvät ylimääräisen vaatituksen ja näiden sideiden leikkaamiseen. Tosissaan erilaisia siteitä löytyy täältä. Sitten on, onks tää nyt sitten se... Tää on haavateippi, eli siteiden päälle. Elvytyssuojia, kumihanskoja parit, vähän harsoa, vähän desinfioitua haavalappua. Sitten sitä niin kuin palovamma geeliä. Eli tää on siis oikeasti semmonen hyvä aine. On nimittäin itse vanhana ravintolatyöntekijänä joskus polttanut käteen sille, kun siihen laitettiin tätä palovamma geeliä, niin se vie sen kivun aikalla pois desinfioi sen haavan. Niin esimerkiksi jos poltat itseäsi pakoputkeen. Aika itsekin on joskus tietysti vähän polttanut itseäni pakoputkeen. Siitä pinsetit. Esimerkiksi jos tarvii joku tikun poistaa, se on aika huono jollain puukolla kaivaa jotain tikkua vartalosta, mutta tuolla pinseteillä se on yllättävän kiva. Ja sitten on lisää tavaraa, siis käykää nämä läpi. Täällä takana lukee selkeästi, mitä kaikkea täällä on. Mä voin sen teille lukea vielä, koska haluatte tietysti kuulla. Eli kiinnitysteippi, 10 kappaletta laastareita, ensiapuside, sidetaitos, joustoside, 2 kappaletta, kolmioliina, eli jos sä murrat käden tai olkapään tai rintalastan, niin sit saadaan se käsi niin kun sidottua sille. Sakset, parit suojakäsineet, pinsetit, elvytyssuoja, ensiapuohjeet, lämpöpeite, parit haavapyyhkeet, palovamma geeliä 2 kappaletta ja sitten itse laukku. Tämä laukku on semmoinen roiskesuojattu liialta, pölyltä, vedeltä, mutta ei kestä upotusta. Sitten jos haluaa, että oikeasti kestää upotusta, niin sitten on se Nanukin EA-laukku, mikä mullakin on käytössä. Ja siihen on itse saatavana ihan kohta sisällyksiä valmiiksi täältä. Eli tähän on paketti, että Nanukissa on kanssa ne tarvittavat hommat sisällä. Mutta tommonen, siihen ne pakkautuu kivasti. EA-laukku on pakollinen kaikissa pariuraan ajotapahtumissa. Ja suoraan sanottuna, jos sä ajat muutenkin ilman, että sulla on EA-laukku mukana mönkiässä, niin mun mielestä on vähän tyhmä. Voinkaan mä sanoa teille tyhmistä. No, mutta tiedätte mitä tarkoitan. On tyhmää olla varautumatta. Vaikka itselle ei sattuisi mitään, niin jollekin muulle saattaa sattua ja sä saat sattua paikalle. Sama niin kuin autoissa. Ensiapulaukku on ihan normaali jokaisessa autossa, niin miksi ei jos mönkiässäkin? Varmemmin mönkiällä sattuu tapaturmia kuin autolla. Mut hei! Ensiapulaukku. Mönkijä Varikon suunnittelema sisus, eli mietittiin, että mihin kaikkeen, ja siis ei vaan me mietitty, vaan meillä oli täällä ammattilainen, joka näitä myypiä suunnittelee, ja me yhdessä mietittiin, mitä kaikki haavereita voi sattua. Niin kaikkiin pieniin ja keskisuuriin haavereihin tästä löytyy kyllä niin kuin hommat. Hei, kiva, että katsoitte videon, nähdään seuraavalla videolla, ja seuraavalla videolla
jutella vähän SC1:stä. Kaksi erää myyty loppuun näitä jo, enkä vieläkään kerinyt tähän videoon. Mutta nyt ajattelin tähän videoon ja sitten tilataan sellainen erä, että ne oikeasti loppuisi kesken heti. Mutta ihan jäätävän kova pinnotusaine. Laitetaan nyt tämänkin linkki tähän videoon. Niitä on vielä muutama pullo tuossa jäljellä tästä erästä ja lisää tulee viikon parin päästä. Se on morjentes.